Morjens! Mä oon Tere Sammalahti ja tässä on mun totuudenmukaisesti ehdottoman oikeat mielipiteet. I myself will carry you to the gates of Valhalla. Eduskunnan alkoholilakia käsitellen täysistunnon jälkeen on kysyttävä, että millaisia ajatuksia pitää liikkua siinä päässä, joka haluaa pikkutarkasti säällä itselleen tuntemattomien ihmisten ainutkertaista elämää kuvitellen tietävänsä paremmin kuin yksilö itse. Millaisessa pimeässä mielessä ihminen nähdään valtiovaltaa palvelevana resurssina, tuotantoeläimenä, jolle kansanedustajien enemmistö ei halua antaa oikeutta päättää omista asioistaan? Keskustan perhe- ja peruspalveluministeri otti heti aloitteen esittelypuheenvuorossa kaikilta luulot pois. On hyvä muistaa, että alkoholin käyttö aiheuttaa yhteiskunnalle, yrityksille ja yksilöille miljardien eurojen välittömät ja välilliset kustannukset. Kustannuksia yhteiskunnalle ei aiheuta alkoholi, vaan se, että yhteiskunta on ottanut nämä alkoholihaitat hoitaakseen. Näitä haittoja olisi voitu vähentää helposti niin, että Suomessa alkoholikulttuuri olisi annettu vapauttamisen kautta kehittyä terveemmäksi, kuten muualla Euroopassa, ja laitettu esimerkiksi humalassa järjestyshäiriötä aiheuttavat maksaa aiheuttamansa haitat, vaan eipä ole kelevannut. Aikaisemmin ei ehkä ole liiemmin luotettu niin yrittäjiin kuin kansalaisiinkaan, vaan on sen vanhan, aina suomalaisen keskustelun esiin pompahtavan kieltolain hengessä pyritty säätelemään kaikkea mahdollista. Aika paksua puhetta luottamisesta, kun ei ole luottoa edes siihen, ettei kansakunta sortuisi turmioon ostettua lähikaupasta keskiolutta vahvempaa alkoholijuomaa. Suomi jäi mielipuolisen sääntelyn takia vähintään vuosikymmenen kansainvälistä mikropanimobuumia jälkeen, joten nyt on myöhäistä nostaa omaa häntää puhumalla luottamuksesta. Monen kansanedustajan juhlapuheet onkin sellaista sorttia, jossa luottamus ja välittäminen menee kauhuelokuvista tutulla karmivalla tavalla sekaisin. They had to make sure they could go on working, but they also had to make sure they could never run away. The operation was called hobbling. Just one more. God, I love you. Saatavuus ja hinta ovat edelleenkin tutkitun tiedon valossa tärkeimmät tekijät siinä, miten alkoholin kulutus ja siitä seuraavat haitat yhteiskunnassamme määräytyvät. Saatavuus ja hinta määrittelee alkoholihaitat on tuttu mantra jo vuosikymmenien takkaa. Todellisuudessa korrelaatio on korkeintaan vähäinen ja kausaliteetti todistamaton. Tuossa vielä pari asiaa käsittelevää kuvaa ja tarkemman analyysin löydät mun samaa aihetta käsittelevältä juhannusvideolta. Täysistunnossa äänessä oli luonnollisesti Alkon hallintoneuvoston jäsenet, joiden kanta-asia oli selkeä. Alkoholilakia ei tule vapauttaa Alkon monopoliaseman suojelemiseksi. Eli ne, joilla ei ole ongelmia alkoholin kanssa, voivat hakea jatkossakin vahvemmat alkoholinsa Alkosta. Mä toivoisin Vasemmistoliiton Aino-Kaisa Pekosen ymmärtävän, ettei kyse ole siitä, pystyykö tavan kansalainen käymään Alakossa. Pystyyhän tavan kansalainen, vaikka se ei soo illat päällään nurkassa, mutta turhaa häntä on siihen pakottaa vaan siksi, että naapurilla tuli sohvalla istuessa selkäkipiäksi. Kyse on siitä, että normaalia kansalaista on aivan turha hyppyyttää, kun alkoholiongelmat ei tavan kansalaista hyppyyttämällä vähene. Arvoisa ministeri, ei kai me voida tässä sivistyneessä valtiossa säätää lakia, joka tulee lisäämään kuolemia. Niin, Aino-Kaisa, vapaudella on hintansa. Tuskinpa kukkaan toivoo toiselleen päihdeongelmia, mutta ei niitä myöskään ehkäistä sullomalla suomalaisia pumpulilla täytettyihin tynnyreihin. Tällä turvataan Alkon monopoliasema, mikä on erittäin merkittävä tekijä siinä, että saadaan hillittyä alkoholihaittoja maassamme. Sillä jos esimerkiksi viinit olisi vapautettu kauppaan, se olisi tarkoittanut sitä, että nykyistä alkoholin myymäläverkostoa, joka kattaa noin 350 myymälää, olisi jouduttu kannattavuuden heikkenemisen seurauksena merkittävästi pienentämään, ja siitä olisi sitten alkanut keskustelu, että nyt ei saada sitten niitä väkeviäkään enää senkään vertaa kuin aiemmin, ja helposti olisi käynyt niin, että olisi jouduttu koko monopoli sitten ajamaan alas. Mä pidän vähintäänkin ongelmallisena, että selkeästi alkointressejä suojelevat hallintoneuvoston jäsenet saa pitää alkoholilakia käsiteltäessä puheenvuoroja aiheesta, saati äänestää asiasta. Suoraselkäiset kansanedustajat olisi jäävänneet itsensä asian käsittelystä, mutta ilmeisesti esteellisyyssäännökset ei koske heitä, jotka saavat rahaa Alkon luottamustehtävistä.
Alkon monopoliin liittyvän häpeilemättömän korruption lisäksi Sinisten saarakkala tuo myös oivasti esiin Alkon paradoksaalisen roolin. Sen välttämättömyyttä perustellaan ensin alkoholihaittojen vähentämisellä, saatavuuden rajoittamisen kautta, mutta yleensä heti perään korostetaan Alkon tehtävää alkoholin myyntiverkoston ylläpitäjänä ja jopa kirkkaiden viinojen saatavuuden takaajana. Jos alkoholin myyntiverkoston laajuus huolettaa, niin alkoholin myynti pitäisi vapauttaa välittömästi. Silloin kaikki ne päivittäistavarakauppoineen, huoltoasemineen ja ravintoloinen myyntipisteitä olisi valtakunnallisesti noin 17 000. Eikä luussa ole edes kioskit tai uudet ja vanhat yritykset, jotka ottais alkoholituotteet myyntivalikoimeensa. Toki tässä vaiheessa eturyhmä politrukki palaa jankuttaan kansanterveydestä ja saatavuuden rajoittamisen tärkeydestä. Matkustajatuonnista on puhuttu paljon tämän lakiuudistuksen yhteydessä, mutta se on vain yksi osa alkoholipolitiikkaa. Ja niille suomalaisille, joille alkoholin käyttö on jo ongelma tai siitä on muodostumassa ongelma, saatavuuden kasvattaminen ja prosentin mahdollinen nostaminen eivät ole hyviä uutisia. Keppana vaihdetaan neloseen ja haitat sen kun kasvavat. Jos on rahasta huolissaan, kuten demareet ja Susanna Huovinen, niin viinarallikannustimien perkaamisen pitäisi olla ykkösprioriteetti. Järjettömän sääntelyn takia kotimaan kauppa kärsii ja pääomia valluu ulkomaille, kun suomalaiset käy ostamassa jopa suomalaisia panimotuotteita naapurimaista, sen sijaan, että ostaisi ne kotimaasta. Tuskinpa päihdeongelmaisille se oikea sudenkuoppa on 0,8% ero lähikaupan kaljahyllyllä, vaan syyt käsidesiä ja lasinpesunestettä juovia ongelmia löytynevät jostain muualta. Ja elimistö ei siis tee eroa siitä, tuleeko etanoli oluesta, viineistä vai väkevistä. Sitähän tässä on vuosikauet yritetty tolokuttaa. Aivan niin kuin taisi ministerikin viitata, esimerkiksi nopeusrajoitusten suhteen. Ei se ole holhousta, että yhteiskunta päättää, mikä on korkein sallittu nopeus. Niin, esimerkiksi Saksassa on paljon autobaaneja, joilla ei ole nopeusrajoituksia. Voidaankin todeta, että nopeusrajoitukset ei automaattisesti ole holhoamista, vaan niiden tarpeellisuus liittyy myös tieinfran kuntoon, liikennekulttuuriin, autoverotukseen ja muihin tieturvallisuuteen kytkeytyviin tekijöihin. Puska-analogia sitä paitsi on muutenkin täysin väärä. Oikea analogia olisi, että joku ehdottaisi polttoaineen oktaaniluvun laskemista ja polttoaineveron nostamista ylinopeuksien ja kolarien vähentämiseksi. Koska polttoaineen kulutuksen lisääntyessä myös kolarien määrä lisääntyy. Senhän voi lukea tilastoistakin, eikö niin? Mutta korrelaatio ei edelleenkään implikoi kausaliteettia ja tällainen harhainen logiikka ammuttaisi takuu varmasti alas nimenomaan älyvapaana holhouksena. Mutta eipä eturyhmäpoliitikkojen ja holhoajien sanomisilla on mitään merkitystä, kun edes hallitus ei tunnu kannattavan prosenttirajan nostoa. Ees kokoomuksen Sari Sarkomaa ei puhunut todellisen vapauttamisen puolesta, vaan tyytyi vaan kehumaan naurettavan 0,8% nostoa siinä, missä kokoomuksen Pauli Kiuru juttu prosenttilaskujen alkeisiin. Prosenttiyksiköt ja prosentit ovat tietysti eri asia. Jos korotetaan 4,7 5,5, niin korotus on 0,8%. Prosentteina korotus on kuitenkin 17%, ja sillä on tietysti jo huomattavasti suurempi merkitys. Limuviinat. Limuviinat. Ja limuviinojen. Limuviinat. Ja limuviinoja. Limuviinat. Limuviinat. Limuviinaa. Limuviinane. Limuviinoihin. Limuviinoihin. Limuviinat. Limuviinojen. Limuviinat. Limuviinoiksi. Limuviinat. Limuviinoiksi. Limuviinaa. Limuviinoja. Limuviinojen. Limuviinat. Limuviinojen. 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 Limuviina. Limuviinoiksi. Limuviinojen. Limuviinat. Limuviina. Limuviinat. Limuviinoista. Limuviinasta. Limuviinasta. Todettakoon samalla myös se, että jokainen limuviinatermi alkoholipoliittisessa keskustelussa vakavissaan käyttävä on täydellinen riemuidiootti, jolla ei pitäisi olla mitään asiaa suureen saliin käyttäen ylintä lainsäädäntövaltaa. Käymisteitse valmistettujen juomien ja juomasekoituksien ero on se, että käymisteitse valmistettu kiljunlitku pistetään suoraan tölökkiin siinä, missä juomasekoitusten kohdalla se kiljunlitku ensin tislataan, ja sitten lantrataan esanssilla takaisin kiljuksi. Jos ei perkele limuviinosta houriva kansanedustaja tämän vertaan viitti ottaa asiasta selvää, niin ei ole mitään uskottavuutta puhua mistään asiantuntijoista, tieteestä tai tutkimuksesta. Turpa kiinni kaikki, jotka ei tällaisia perusasioita tajua.
Surkuhupaisinta on ollut seurata vihreiden rimpuilua alkoholilain suhteen. Monet vihreiden kansanedustajat ilmoitti vaalikoneessa kannattavansa alkoholilain merkittävää liberalisointia, mutta lain muutoksen alla mielipiteet yllätys muuttu. Selityksenä tälle äänestäjien kusettamiselle vihreiden kansanedustajat tarjosi puolueensa nykyistä markkinointistrategiaa eli asiantuntijatietoon vetoamista, aivan niin kuin alkoholipolitiikassa olisi julkaistu merkittävää uutta tietoa viime vaalien ja tämän täysistunnon välillä. Kyseessä onkin populisti ja opportunisti poliitikoille ominainen silmänkääntötemppu. Ensin vaalien alla suitsutetaan liberaaliutta äänten kalastelemiseksi, mutta vaalien jälkeen yritetään saada kannatusta vastustamalla kategorisesti hallituksen tekemiä esityksiä, vaikka sitten asettumalla omia vaaliteemoja vastaan. Ainuttakaan alkoholilain merkittävää liberalisointia kannattanutta puheenvuoroa ei vihreiden edustajilta kuultu. Paljon puhuvaa on myös se, että esimerkiksi vihreiden puheenjohtaja Touko Aalto ei pitänyt näin merkittävää asiaa käsitellessä täysistunnossa puheenvuoroa, vaikka eduskunnan olutkerhon perustaja ja jäsen ja vaalien alla kalasteli äänet kannattamalla prosenttirajojen nostoa. Touko Aalto ja Outi Alanko-Kahiluoto onkin, niin monien muiden vihreiden tavoin, pesun kestäviä kvasiliberaaleja, joiden mielestä riittää, että heillä itsellä on helppo pääsy laadukkaiden oluten kuluttajiksi sekä tarpeeksi rahaa niiden ostamiseen. Tyhmiä hallintoalamaisia ei kvasiliberaalin mielestä kuitenkaan sovi päästää rikastuun ja nauttiin länsimaisista vapauksista, rahvas kun ei osaa hänen korkeutensa mielestä käyttäytyä kunnolla. Voimme siis jättää tällaiset epämääräiset argumentit siitä, mikä puolue luottaa ihmiseen ja mikä puolue ei omaan arvoonsa, ja sen sijaan peilata tätä hallituksen esitystä siihen tutkittuun tietoon, mikä on olemassa alkoholipolitiikan vaikutuksista. Niinpä niin. Eihän se luottamus yksilön tai vetoaminen yksilön vapauksi ole Lee Andersonin kaltaiselle keskushallintofetisistille mikään argumentti. Näille despoteille me kansalaiset, ainutlaatuiset yksilöt, ollaan vaan numeroita tutkimuksissa, joista ainoa tulkittavissa oleva johtopäätös on, ettei meillä tule olla vapaata tahtoa, vaan pelkästään velvollisuus palvella hallintokoneistoa. Nyt on puhuttu siitä, että jokaisella ihmisellä on oma vastuu ja vapaus ostaa, mutta kun sitä vastuuta ei se yksilö pysty kantaa, vaan se jää meidän yhteiseksi vastuuksi. Niin, eihän maailman koulutetuin, onnellisin ja hyvinvoivin kansa pysty kantamaan vastuuta. Onneksi keskustalainen leirivartija Tapani Tölli on valappaan. Puhumme täällä siis alkoholista, mikä on nykytietämyksen mukaan elimistölle sellainen solumyrkky, että jos tätä solumyrkkyä tänä päivänä yritettäisiin laillistaa ja tuoda markkinoille, sille ei ikinä annettaisi lupaa. Kristillisdemokraattien Sari Tanukselle semmoista tiedoksi, että annostus tekee myrky. Ja sillä mittarilla aivan tavallisissa ruokakaupoissa myydään paljon ihmiselle vaarallisempiakin tuotteita kuin V-lantrattua etanolia. Siellä myydään esimerkiksi juustoja ja kalatuotteita, jotka on raskaana olevien naisten kantamille sikiöille potentiaalisesti hengenvaarallisia. Myös retkeily- ja kodintarvikeosastolta löytyy kemikaaleja, jotka nieltynä tekee paljon pahempaa jälkeä kuin joku juomasekoituslonkero. Mutta voiko tällaista ymmärrystä odottaa kansanedustajalta, joka haluaa lähteä lailla säätämään ravintoloiden alkoholittomien juomien määrästä? Ehkäpä kansanedustaja Tanus seuraavaksi ehdottaa, että autokaupoissa pitää olla myynnissä enemmän punaisia autoja. Vähittäiskauppaan myyntiin tuleva alkoholi saattaisi laskea alkoholin hintaa vähittäiskaupassa jopa 40%. Kertokaapa, mitä Suomi tekee keskustan Martti Taljan kaltaisella kansanedustajalla, jonka mielestä kuluttajahintojen laskeminen ja kuluttajan ostovoiman parantuminen on huono asia. Miksi tuollaista saa sanoa ääneen joutumatta torille häpiä puuhun? Jos ei logiikka pidä vettä oppositiossa, niin eipä pidä hallituksessakaan, kuten äskeisistä puheenvuorosta nähtiin. Hallitus on päätti nostaa alkoholiveroa huolimatta siitä, että sen kanssa ollaan painottu jo kauas yli hyvän maan rajojen kohti laskevaa rajahyötyä. On erittäin epätodennäköistä, että hallitus saisi alkoholiveroa nostamalla kasaan kaavailemassa 100 miljoonaa euroa, kun alkoholin kokonaiskulutus vähenee jatkuvasti ja kiristyvän verotuksen luomat kannustimet suuntaa suomalaisten alkoholiostoja ulkomaille sekä kulutusta pois kotimaisesta ravitsemusliikkeestä. Mitä muuta tästä asiasta enää voi sanoa. Alkoholiveron nostosta koituva haitta kansantaloudelle ja kotimaiselle ravintola- ja panimoalalle on ilmiselvä, mutta se ei vaan mene Arkadianmäellä ymmärrykseen, ei niin millään.
Mihin tartetaan yksilön vapauksien päälle kusevaa vasemmisto-oppositiota, kun hallituskin on fiskaalisesti sisälukutaijota? Toki pitää muistaa, että uusi alkoholilaki, typerinen prosenttirajoinenkin, on selkeä parannus vallitsevaan tilanteeseen. Mutta kun se olisi voinut olla niin paljon parempikin, jos kansanedustajien enemmistö ymmärtäisi vapauden olemuksista yhtään mitään. Uusi laki ylläpitää edelleen merkittävän määrän tarpeetonta sääntelyä ja suojelee valtion alkoholimonopolia, josta niin moni entinen, nykyinen ja tulevakin kansanedustaja tulee saamaan merkittävät tulot eläkevirkojen, hallituspaikkojen ja suojatyöpaikkojen muodossa. Hinnan tästä näkyvästä ja häpeilemättömästä korruptiosta maksaa veronmaksaja eli me, joita eduskunnassa huseeraavat vereimijät väittää holhoamisella suojelevansa. Keskustelussa hoettiin aktiivisesti mantraa alkoholin tai liberaalimman alkoholilain aiheuttamista kuolemista ja vedottiin siksi tiukkojen prosenttirajojen tarpeellisuuteen. Tuo mantra on vahingollinen eritoten alkoholiongelmakäyttäjille, koska sillä siirretään vastuu yksilöltä kemialliseen yhdisteeseen ja sitten lainsäädännön kautta kollektiivisesti meidän kaikkien syyksi. Samalla suomalaisen alkoholikulttuurin ei anneta tervehtyä, vaikka tilastot näyttää eritoten nuorempien sukupolvien osaavan elää vapauden tuoman vastuun kanssa vallan mainiosti. Alkoholi on neste. Se ei aiheuta yhtään mitään, vaan syyt kaikkiin päihdeongelmiin on muualla kuin itse päihteessä. Vertailuna voidaan toki kysyä, että monestako kuolemasta veronkorotuksia, työmarkkinakiristyksiä, älyvapaita tulonsiirtohimmeleitä ja laajaa julkista sektoria kannattavat kansanedustajat ottaa vastuun, kun nuo kaikki aiheuttaa taloudellista haittaa, työttömyyttä ja syrjäytymistä. Muutenkin vetoaminen kollektiiviseen kansanterveyteen ja julkishallinnon kustannuksiin voidaan argumenttina hyväksyä vasta sitten, kun me hyväksytään se premissi, ettei suomalaiset ole itsestään vastuussa olevia vapaita yksilöitä, vaan valtionimisen kollektiivin omaisuutta, joita vallanpitäjä voi mielivaltaisesti kyykyttää yksilön vapauteen kajoavien rajoitteen. Mä en sellaista premissiä hyväksy, eikä pitäis sunkaan. Pulleriino. Pulleriino, mepäsi. No. No, liikuta nyt pyllyä vähän. Siinä voit olla, kun munkin täytyy mahtua. Kehtot, porsas. Raivo päälleen.